Joo, teemme täällä osalla nykyään olutta fermentointiprosessilla. Tarkoituksena on tutkinnon osa, jossa tarvitaan toimimista erityistä hygieniaa vaativissa prosesseissa. Niin tähän tehdä tämmöinen harjoitustyö. Ja tätä opiskelijat pääsevät nyt sitten yksikköprosessien ja sen kokonaisprosessin osalta harjoittelemaan tekemällä sitten oikeaa tuotetta, eli 3 eri olutmerkkiä. Tässä ollaan järjestetty näistä oluista tämmöinen nimikilpailu ja kilpailun voittaja sitten sai läpi tämmöiset nimet kuin tömäkkä, sähäkkä ja kipakka. 3 eri olutlaatua. Niitä sitten pyritään myymään täällä. Osa on pienpanimon puodissa. Melko epäsäännöllisesti tämä on auki, koska tuotantomäärät on niin pieniä. Tätä myyntitilaa, jossa nyt olemme tässä, niin on ollut suunnittelemassa. Osa on mediapuolen opiskelijat. Ja ollaankin saatu oikein hienoon vaiheeseen tämä sisätila täällä myymälässä. Piakkoin ollaan sitten avaamassa ensimmäistä kertaa asiakkaille tätä myyntipistettä. Tarkoituksena ei ole tässä millään tavalla valtavia määriä tehdä tätä olutta, vaan tosiaan harjoittelemme prosessia ja tämä soveltuu sekä prosessialan että laboratorioalan sekä myös elintarvikealan opiskelijaryhmille.